Yrittäjänä mietit, mikä on tehokasta, miten kasvaa, miten saada tehtyä asiat nopeammin tai helpommin. Onneksi yrittäjän ei tarvitse tehdä kaikkea itse, sillä hän voi ulkoistaa osan toiminnastaan. Mitäpä jos ulkoistaisit Catriumille? Entä mitä kaikkea oikeastaan voisit ulkoistaa? Catrium tarjoaa monipuolisia ulkoistuspalveluita, jotka tehostavat yrityksesi toimintaa useilla eri osa-alueilla. Tässä joitain esimerkkejä palveluista, joita voit ulkoistaa Catriumille. Monikielinen asiakaspalvelu. Catriumin monikielinen, monikanavainen ja vuorokauden ympäri toimiva asiakaspalvelu palvelee asiakkaitasi kuin ominaan, oli viestintäkanava tai kieli mikä tahansa. Tapaamisten sopiminen ja buukkaus. Voit ulkoistaa tapaamisten buukkauksen, jos tarvitset apua myynnissä tai liidien generoinnissa. Catrium huolehtii kylmien kontaktien lämmittämisestä ja oikeiden asiakkaiden ohjaamisesta luoksesi. Contact Center-palvelut. Voit jättää meidän huoleksemme yrityksesi tulevat sekä lähtevät puhelut. Otamme tarvittaessasi haltuun myös yrityksesi chat-tuen sekä sähköpostiviestinnän. Markkinatutkimus ja datan analysointi. Tarvitsetko dataa tukemaan tulevia päätöksiäsi? Oletko mahdollisesti kansainvälistymässä? Catriumilta saat markkinatutkimukset Suomessa tai kansainvälisesti. Asiakastyytyväisyyskyselyt ja kilpailija-analyysit ovat osa meidän asiantuntijuuttamme. Kielipalvelut. Kohtaatko kielimuurin asiakkaasi kanssa? Catrium tarjoaa käännöksiä ja saneluja kaikilla Euroopan kielillä sekä monilla muilla. Kieliosaajan saat tarvittaessa myös lyhyempiin projekteihin. Sisältöpalvelut ja verkkosivut sekä hakukoneoptimointipalvelut. Kirjoitamme hakukoneoptimoitua sisältöä, joka parantaa löydettävyyttäsi Google-hauissa. Kun yrityksesi kaipaa päivitystä nettisivuihisi, me Catriumilla teemme niistä ajankohtaisia, toimivia ja asiakkaita puhuttelevia. Virtuaaliassistentti. Virtuaaliassistentti on apunasi hallinnollisissa tehtävissä, kun tarvitset lisäkäsiä esimerkiksi verkkokaupan päivitykseen, matkojen järjestämiseen sekä palkkojen laskemiseen. Eikä tässä ollut edes kaikki palvelumme. Palveluidemme laajuus sekä ammattitaitoinen ja monikielinen tiimimme on vahvuutemme. Mitä jos ulkoistaisit Catriumille? Tsekkaa meidän nettisivut ja ota yhteyttä.